Pääministeripuolue SDP:n talouspoliittinen ohjelma julkistettiin tänään. Puolue on valmis vahvistamaan julkista taloutta ensi vaalikaudella lähemmäs 6 miljardilla eurolla, nojaten ennen kaikkea tässä työllisyyden ja talouskasvun vahvistumiseen. Mutta miten? Kokoomuksen puheenjohtaja Petteri Orpo hämmästelee keinojen puutetta. SDP julkisti tänään talouspoliittisen ohjelmansa, jota siellä puoluetoimistolla kuvattiin edustavan realistista talouslinjaa. Miten kommentoisit? No, tämä sana realistinen ja tuo ohjelma niin ei kohtaa, koska SDPn kuva talouden tämän hetken tilasta ei ole realistinen. Heillä on väärä kuva. Heidän keinonsa ja näkemyksensä ei vastaa siihen tarpeeseen, joka meillä nyt on tilanteessa, jossa meidän korkomenot nousee 2,5 miljardia vuositasolla ja jossa talous on menossa taantumaan, niin tämä ei ollut uskottavaa. Siis se on oikein, että he tavoittelee jopa 6 miljardin sopeutusta, mutta se, että he laskee, että siitä 4 miljardia tehdään työllisyydellä ja kasvulla ilman yhtään tointa, päinvastoin he on kiristämässä sadoilla miljoonilla euroilla omassa PK-yritysten verotusta, niin ei tämä yhtälö toimi valitettavasti. Niin, he sanoivat tuossa ohjelmassaan, että valtaosa tästä ensi vaalikauden 3,5–6 miljardin sopeutuksesta pitäisi kuitata talouskasvulla, mutta niitä keinoja ei tullut. No, se on se suurin ongelma, koska SDP ei ole valmis tekemään niitä välttämättömiä uudistuksia, joilla tehtäisiin työnteosta kannattavampaa, jolla saataisiin investointeja liikkeelle, jolla saataisiin yritykset kasvamaan ja menestymään. Heiltä puuttuu koko ajan tämä konkreettinen näkemys siitä, miten me saadaan lisää tuloja. Tämä on se kaikkein suurin ongelma. Sen lisäksi niin nämä veronkorotukset, satojen miljoonien veronkorotukset yrittämiseen, pääomien verottamiseen, eli investointeihin ja kasvuun, niin ne lyö täysillä korville heidän kunnianhimoista tavoitettaan työllisyyden kasvusta. Tässä on niin kuin iso ristiriita, ja sen lisäksi nämä suorat menosopeutukset, niin ne ovat jopa pienempiä kuin Vasemmistoliitolla. Niin kuin se kertoo aika paljon. Ja he sieltä listasi muun muassa hankinnat ja matka- ja tilakulut, niin aika niin kuin pienessä keinovalikoimassa ollaan. Hankinnoissa tosin on potentiaalia, mutta siinä täytyy muistaa se, että lähes puolet julkisista hankinnoista sosiaali- ja terveyspalveluiden hankintaa, että ovatko he tässä nyt tulossa kokoomuksen linjalle ja ottamassa myöskin yritykset ja markkinatalouden enemmän mukaan sosiaali- ja terveyspalveluiden tuotantoon. Niin, he viittasivat tässä 1–2 miljardin euron menoihin ja veroihin tehtäviin muutoksiin. Tuliko siellä mitään hyviä avauksia näistä? No, varmaan siellä mikä oikea suuntaisia on se, että näitä ympäristölle haitallisia yritystukia, niin niitä voidaan karsia. Se on aivan oikein. Ja se, että haittojen verotukseen sieltä voidaan niin kuin veropohjaa tiivistää ja lisää verotuottoja saadaan. Mutta sitten samaan aikaan on muun muassa listaamattomien yritysten verotuksen kiristäminen jopa 0,5 miljardilla. Niin kyllä se tässä tilanteessa on täyttä myrkkyä kasvulle ja työllisyydelle, jos PK-yritykset, eli juuri ne, jonne me haluamme, että ne uudet työpaikat syntyy, niin niiden kasvuedellytyksiä, pärjäämisen edellytyksiä kuristetaan, niin yhtälö on mahdoton. Tuossa ohjelman tiedotustilaisuudessa viitattiin myös rakenneuudistuksiin. Tuliko sieltä sellaisia? No, niitä ei nimenomaan tullut. Eli ne rakenneuudistukset, jotka pitäisi tehdä sosiaaliturvaan ja työmarkkinoille esimerkiksi, tai verotukseen, niin niitä ei ollut. Tai jos oli, niin ne oli, kuten tässä yritysverotuksen kiristämisessä, väärään suuntaan meneviä. Täytyy muistaa se, että kun he laskevat tämän näin suuren miljardiluokan potin tämän työllisyyden parantamiseen, että hallitus ei ole pystynyt sopimaan edes siitä 110 miljoonan euron julkista taloutta vahvistavista uusista työllisyystoimista, niin nyt he on ilmeisesti, jos heillä on jotain plakkarissa, mitä ei sitten vielä kerrottu. Niin, talouspolitiikan arviointineuvosto tänään julkaisi myös aamulla hetki ennen tuota SDPn tilaisuutta oman raporttiinsa, jossa he vaativat, että uuden hallituksen on aloitettava heti julkisen talouden sopeuttaminen vuonna 2024. Tuliko tästä vastaus siihen? Ei tullut. Siis, tämä on aivan välttämätöntä, ja minä ymmärrän sitä, miksi hallitus ja hallituspuolueet eivät kuuntele
edes oman talouspolitiikan arviointineuvostonsa neuvoja. He on sanonut, että heidän työnsä perustuu tietopohjaan, tai että se on tietopohjaista päätöksentekoa, mutta he eivät kuuntele. No nyt he kyllä siis otsikkotasolla sanovat, että ensi kaudella pitää tehdä, mutta ne keinot puuttuu sieltä, ne konkreettiset keinot, joita talouspolitiikan arviointineuvostokin peräänkuuluttaa. Kun meillä on mahdollisuuksia, meillä on valtava potentiaali, yritykset haluaisivat kasvaa, ne ei saa työvoimaa. Tämä pitäisi ratkaista. Saada suomalaiset työttömät kannustettua lähtemään töihin, auttaa heidät töihin. Noin 350 000 on laaja työttömyys. Samaan aikaan me yrityksillä olisi kasvun, siis oikeasti kasvun potentiaalia. Mutta kun ei ole tuotannontekijät kunnossa, niin näitä pitäisi nyt vaan tehdä. Ja sitten toisena asiana huolehtia siitä, että velkaantuminen taittuu, koska tämä velkaantuva valtion talous, julkinen talous, niin se on tulevaisuuden veronkiristys, se on pois meidän lapsilta ja se rapauttaa meidän hyvinvointiyhteiskunnan ja sen palvelut. Nämä kaksi asiaa pitää saada aikaan. Talouteen kasvua, investointeja, yrityksiin uskoa ja sitten julkinen talouskunto. No nyt sekä kokoomuksen että SDPn talouspoliittiset linjat ovat selvillä. Mikä on johtopäätös siitä, että oletteko te vielä kauempana SDPstä vai tämän heidän ohjelman julkistamisen jälkeen? Tämä ei tuonut mitään uutta heidän linjaansa, jotain tarkennuksia, mutta tilanne on aika lailla entinen. Hyvä, kiitoksia haastattelusta. Kiitos.